Emmehän me vielä ole... Emme ole vielä... Anteeksi, mä en tässä samalla paskaa, saatana. No niin, mihin se timpsu keli? Täällä on servu jo Timolla ainakin. Ai joo. Votka lämmittää sieluani. Niinpä! Harviko enää sun ilmettä? Niinpä. Vittu! Niinpä. Niinpä. Kyllä. Pämpämpämpäm. Lähetään pämpämpäm. Päämään, saatana. Mä pämppään tässä samalla, kun mä kämppään kolon äärellä. Vittu. No niin. Katsotaan, mitä se tekee. Mä vaihdan paikkaa tuolla USB:llä, että... Mistä kilometrin päästä se Timo huutaa? Tää. No se on vähän hiljaisella. Aa. Timo on hiljaisella. Pieni. Kuulostaa niinku se huutaisi jostain kilometrin päästä. Timo ei oo kovalla, vaan se on hiljaisella. Entä nyt? Pehmeelle. Oikeastaan aika samalle kuulostaa. Onko yhtään parempi? No ei! Mitä vittua? Sikapani kettua. Niinpä! Vittu, mä huusin jääkaappiin tuon äsken. Entä nyt? No nyt on parempi. Nyt alkaa olla. Joo, se on mennyt näköjään Skypestä pois päältä se hemmetin, että se voi säätää tuota mikrofonin volyymiä. Joo. Se Ade suhisee. Vai kuka täällä suhisee? Enkä suhise. Joku. Nyt joku kusee kyllä. Joo. Tuo kuulostaa ihan Aden kuseemiselta. Vittu, sä ois kuullu, kun mä kuseen. No vittu, naisilla on aina tämmöstä ihme lirinää lurinaa. Joo. Meillä ei koneen kusi. Sitä voidaan kutsua ihan sanalla vesihana, ei mitään kusihanaa. Miksi just säsös? En mä muista näin, mitä piti kysyä. Niinpä. Mä hehkutin äiteelle ihan vitsillä tossa, että äiti, musta tulee antistrippari, niin se oli vaan, että mitähän mä meinaan tossa. Ootakos, mitä se vastasko? Se vastasi jotakin hauskia tohon perään. Just! Sehän ei olekaan mikään normijuttu, omalla tyylillä. Omalla pyllyllä. Omalla vartalolla. Missäs anaali von tribaali menee, kun ei näy vielä servulla? Eikö se ole joku kullikeppi? Ei, just mikä kullikeppi sen nimi on? Kullikeppi. Joystick. Ilotikko. Vitun ilotikku, kirjaimellisesti. Ja millähän sitä aloittaa tänään? Vitun kissa. Mitä se tuli kehräämään meille se kissa? Ilkeä kissa. En se oo. Pyry vittuilee muu. Se on miten se vittuilee? Se on pieras, vittu! Kissan pierut on kyllä jotain järkyttävää. Älä muuta sano, pahempia kuin Timon pierut. Äijää. Onko mä siellä pelissä nyt mukana? Olet. No, mä en näe Ripaalin nimeä, mutta niin näkyy kyllä, että on liittynyt peliin, tuo vaan ikinä päivinyt kunnolla tuo. Joo, kun mulla ei taas liiku mihinkään. Jaa, millähän sitä aloittaa? Paina jotain järveä, niin minä sanon, että aloitetaanko silti. Mitä siellä oikein ryystetään?
Mitä täällä on? Täällä on vaikka mitä. Täällä on muikkuakin. Mennä nyt kissa vittuun. Aika Jormuan, Jormuan Spermuanlahti taas. Spermuanlahti. Jos me aloitetaan tuolta vasemmasta yläkulmasta, niin okei. Ja se on ihan pakko. Joo, kyllä mulle käy. No niin. Entäs Sanson? Sunsan? Ei mitään väliä, kun mä en näe edes paikkaa tässä. Kui se niin jumis voi olla? Kun ei tää liiku mihinkään tästä. Katsotaanpa käynnistetään peli, että mitä. Sanooko Santerilla mitä? Ei. Tai nyt tuli, että peli on alkamassa. Mutta ei tää mitään kyllä lataa. Mulla killa jäi tuohon puoleen väliin. Pitääkö sun joinata tota noin uudestaan? Mä koitan. Niinpä! Ei kyllä vieläkään. Ei kun nyt liity, saatana. Vittu kun pitää olla vaikeaa taas. Mitä ne saa tehdä liian helee-lee-posti? Uskallakin Timo josta samaan paikkaan. Hyvä, mene sinne. Ei helvetin pyry, kun sä haiset. Paskapyry. No kyllä on paskapyry. Onneksi nää kissat ei piere. Halla aikoinaan pieri, kun se tuli tänne, mutta se on tottunut jo kissan ruokaan. Niin. Kissan ruokako niitä pierettä? Ei, kato, kun se on ollut ihan ulkokissana. Halla on ollut ihan ulkokissana, niin kato, se varmaan sen niin kuin rottaruokavaliolla varmaan se on pieri, mutta niin se aika nopea loppu sen piereminen, kun se rupesi syömään normaalia kissanruokaa. Se oli aikoinaan ihan luontokissana. Mä menin piiloon tähän vitu pylvääntää, voi perkeleen. Tasan 100-grammanen ahven. Tasan 100. 99.90. 99. No nyt lähtee taas niin kuin jotenkin paskasti tää käynti. Vittu ei mikään ei syö. Tässä onkin mennyt jo niin kauan aikaa, että varmahan no, se on varmaan hävitty peli. Vittu. Niinpä. Housukki on huonosti. Sukkakin on märkä. Ei vittu, mulla ois sukkia jalas. No ei sitten mitään. Jaha. Yhdekään kun on märät sukat sitten. Santeri on 201 kalanen. Kilonen. Ei kun mulla on 4. Tai no äsken oli toki 3, kun tuo punnitus tuli. Kyllä tässä on nyt Timo kyllä jotenkin häksännyt, että minä saan kalaa. Äijää. Kyllä, ehdottomasti siitä täytyy olla kyse. On tähän metrin päähän, niin tästä tulee sitten niin vitusti kalaa. Vittu, minä vaihan saman tien reikä. Tää reikä ei ole hyvä. Mennään intuitiolla. Missä täällä on ihmisiä? Tuolla. Älä tuu tänne. Saanko täältä haukea? Mä en muista. En tiiä. No joo, affenta saa, niin luultavasti ehkä saa myöskin ehkä haukea. Vitun kiiski. No niin, intuitiolla sähkölinnoja. Vitun kiiski. Niinpä! Mutta mulle ei vaan tullut vielä kiiski. Miks tuossa lukee isolla kaapeli tuossa kyllä? Vittu niinku ei kukaan näkisi, että se on kaapeli saada. Kolmas kiiski. Joo, tämä oli aivan paska. Mä menen tohon, mistä Santeri viimeksi kiukustui mulle, että mitä vittu sä tähän menit?
No niin, nyt rupesi mullekin tulemaan kalaa, kun meni intuitiolla kaapelia vääntämään kuin kaapeli alle. Särki, 71. Eikä ollut. Oli, oli. Vittu, se imas koko toukan suihinsa. Vitu hölösuut, särjet. Mikähän sitä nyt tulee? Ahven 252. Sekin söi koko paska. The whole shit has been eaten. Joo, tää on hävitty peli. Niinpä. Tää on semmonen Jussin niinpä soundboardi. Mä sanon kaikilla tyylillä niinpä. Mä aina häviän tässä monta kiloa, saatana, kun mä otan paukkua. Kyllä, ei ehdottomasti. Ottaa paukkuja. Käsitään nyt tuloa. Ahaven 206. Minkä takia te saatte nuo isua kalaa? Vittu, kun, no, no kun ne tykkää synteettisestä väristä. Synteettinen ei ole mikään väri. Onpa. Väri voi olla synteettinen, mutta synteettinen ei ole väri. Apua, mulla on lakaa. Lakaaminen, kun on maksimimoitu. Vittu, tää vitu C-cleaneri hyppäs tähän päälle. Vittu, hirveä jumiminen. Sinulla on paskaa koneella siivottava. Niin haluatko jo siivot? 165 affe. Voisit saada näin paljon lisää levytilaa. Oletko sinä minun tietokoneessani, herra sen teri? Herra sen. SS cleaner. Särki. 55 rammaa. Särki. Hyvä vitsi. Särki. 2015, 2016, mikä vuosi nyt on? Timosta pitäisi tehdä tommonen soundboardi. No kun ei Timo sano mitään muuta kuin... Niin, mutta se on aina kuitenkin vähän erilainen ääni. Ja 2 minuutin välissä sanoo aijaa. Aijaa. Parempi olla hiljaa, kun sanomatta mitään. 150 grammanen ahve. Kalat tykkää asua kaapelin alla näköjään. Isä asuu kaapeleiden kaapeleiden kaloissa. Isäs laski kaapelia, kun mua teki. Äitis laskuu vieläkin. Niin. Menee jo miljoonissa luku. No minne ne kalut meni? Jaa, vaikea sana. Piluun! Vittu täältä mitään, tuu mä menen vittuun täältä. Syötiinkö mut? Taisi tuo... Joo. Joo, kuului semmonen ades. Joo. Syötiinkö mut? Joo. Joo. Kyllä. Aasia kunnossa. Aasia kunnossa. Täälläkin on kaapeli. 74 grammanen särki. Onko Ade ryypänyt? Vittu, kun se on noin sekaasi. En oo. Eli joo. In. Sillä on taas jotain viskiä siellä kuitenkin. Niinpä! Mm-hmm.
asia on kissan paska. Kyllä se on jotain vetänyt, kun kissan paskakin puhuu. Oh. Sanoit, että hiljaa kissan paska. No kun se pas... Puhuvia kissan paskoja. Joo. Halapaa mysliä. Mitä sä oot vetänyt? Halapaa mysliä. Halapaa mysliä, kun kissan paskakin puhuu. Alipa hylly mysliä, joo joo. Ei kun se kissan paska on sitä halpaa mysliä. Ja halpa mysli on kissan paska, joka puhuu. No, Dooriksella oli lentävä kissan paska kerran. Se lensi. Kaaressa. Hieno kaari oli. Ei. Mikä on, kun ne ei ota kiinni? Vittu, vitunmoinen vitun nykiminen, mutta ei saatana, ne ei ota koukku. Mikä niitä vaivaa? Siellä on selvästi särki. No joo, niitä on tullut 4 kappaletta tähän mennessä. Ai jo vittu, 2 grammalla oli. Vittu, kyllä mä tuun sinne, mä haluan kalaa. Kaapelin alla on kalaa. Ai että kun menee vodka ihanasti tuonne yläpäähän. Mitä vittua se nyt? Kyllä se on jotain vetänyt. Oo. Nyt se on ympäri. Koitan huomenna töihin päästä, saatana. Totta kai mä tuun töihin. En oo tulos. Mut mä oon tulos. Voi vittu, ottakaa nyt vittu kiinni siitä koukusta suullanna. Ärsyttää kun näpyttää niin saatanasti, mutta kun ei ota kiinni, taikoo tartu. Vittu. Vittu, kun se vaan chattaa siellä kännykällä koko ajan. Ehä. Kyllä mä tuo äänen tunnista. No ehkä tunnista. Kuuluu kikkeli. Ei. Ade on aineissa, ei siitä kannata välittää. En ole aineissa, en käytä. Niinpä! Sehän siinä onkin. Mutta eikö poikkeukset vahvista säännön niin? Ei vahvista. Niinpä. Vittu, minä olisin tuolla kärjessä, mutta kun nämä mulkut ei tarttu tuohon koukkuun. Voi vittu, ne nyppiä, ei saatana. Toki nää lagaa jo vähän. Rasiat on teettänyt sen. Pakasten rasia. Vitun rasia porno. Riemurasia porno. Pitääköhän vielä tänään käydä sen luona, josta ei puhuta. Nyt kun ruvettiin tämmösiä puhumaan. Rasioita. Mentsä vähän saada rasiasta. Ei, mutta silleen. Ois jotain järkevää seuraa joskus. Järkevää. Niin. No niin, Jussin kanssa ei pelata enää ikinä. Jee, mä saan jonkun pienen kala. Mikä sieltä tulee? No vittu kiiski. 21 grammanen. Wow. Pystyykö autoskriptillä tai yleensäkin servokomennoilla pakottamaan kisatyypin, vaikka se ei olisi siinä listassa? Tuli muuten yhtäkkiä tuosta mieleen. Tuosta ei mieleen, vaan. Tuosta kiiskestä tuli mieleen. Miksi ei pystyisi? Eihän se ole ku vaan niinku asetus, että vaikka se ei olisi siinä, niin miksei sitä voi pakottaa? En tiedä. Vittu, ketä kiskas sulatejuustot, saatana? Miten se nyt liittyy Tennikseen? No kuka puhunut Tenniksestä mitään? Sinä puhuit. Kauhea ralli taas menossa. No joo,
ihme kun nuo on vielä rallannut tänään. Tai no aamulla kyllä rallitti. Nuo kissat. En minä. Mä juoksen kissojen perässä nelinkontin tuolla. Totta kai. Kuuluu jokavuotuiseen vitun työntöön. Kuuluu kauhean kilinä varmaan. Joo, se on kiva, kun on kilinä, kilinävehje kaulassa, niin kuulee oikein, kun... Hieno tiuku-imitaatio. Niinpä! Se oli kyllä niinku sarkasmia. Niinpä. Miksi hiljeni reikä? Mä en tykkää hiilaisista reijistä, mä tykkään äänekkäistä reijistä. Laitaan tommonen itseä hetkutteleva twerkkaava mato tuonne, ehkä sillä tulee jotain. Mossaako se toukka vai twerkkaako se? Kumpi pää siellä heiluu? Ei osaa sanoa. Meneekö se koukku perseestä vai päästä sisään ja kumpi pää heiluu? Ei kerrot. Kumpi on mahdollinen oikea pää? Kumpi on peräpää? No toinen on toinen. Jos se onkin kyynärpää. Ei niin loo, niin löy luita. Hyi helvetti, luisia matoja. Tai toukkia. Hyi helvetti. Luisia. Niin, että niillä olisi luuranko. Eli toisin sellainen käärmeitä. Mikä tuo naisen ääni on? Kuuluuko se pelissä? Mun hahmo. Mun hahmo. Siinä tuli sellainen pieni tauko välissä. Kyllä se Ade jotain on vetänyt. Varmaan viskiä. Tää mun mikki takkuu. Ei, kun viski sua takuttaa siellä. Mietin ihan sotkulle. En mä juo mitään. Juoppa. No en. Kyllä sä juo, kun minä sanon. En juo siltikään. Vittu, kun täällä ei tuu. Le. Tarpeeksi. Mulle tulee kaikkea kakkaa. Kalojen kakkakökkäleitä tulee sieltä. Aivan hirveä sana nyt kun miettii. Jumalata kakka. Oi voi voi voi. Minähän reiästäni vielä luovu. Saatana. Mä kuolen, jos mulla ei ole reikä. Ummetukseen. Niin. Se on varmaan erittäin kivuliasta kuolla siihen, ettei pysty paskomaan. No onneksi mulla on tommonen handicappi siinä, tai siis Adella on handicappi, tai no joku on vittu vajaa kuitenkin, mutta kun Ade naputtaa kännykällä, niin se ei ihan niin hienosti vedä kalaa kuin normaalisti. Kyllä mä vedän, mutta kun tää on niin piru pientä. Joo, mulla rupes harvenemaan tuleminen. Jeesuksen harvenava tuleminen, saatana. Otanpa paukun. Niin, ei ota niin päähän. Älä Timo krohise, kun minä krohisen, koska se tarttuu. Hyrpä. Täällä alkoi taas syönti pikkuhiljaa, kun ne vittu tarttu siihen koukkuun. Vittu, vetäytökö mun toukka alemmas? No kyllä, tämän takia mä en tykkää niinku tämmöisistä epäsynteettisistä toukista, kun ne valahtaa.
sitten tulee piikki esiin. Ei ole kärki, koukku, mikä se. No ne ei kuulu niin nopeita kuin synteettiset. No siinä niitä on se. Niitä saa olla koko ajan vaihtamassa. Mm. Vittu kun lagaa käsi. Syytä rasioita. Pakasten rasioita. Valahtiko se taas? Isäs valahti. No vittu kyllä, sitä vähän puikotti piikki. Ilopikku. Joystick. Niinpä! Ja ei edes ollut mitään, mihin sanoa niin. No vittu, kun se sun ilme oli aivan mahtava. Joo, ei se oikein äänenä pelkästään toimi. Nonni, hävitty peli. Oisin voittanut jo miljoonan kertaan tämän matsi, jos vaan nuo tarttus koukkuun. Mä oisin voittanut jo, jos aikaa olisi mennyt. Mm. Vittu, mä vedän keltaisen toukkani pois reiästä vaan punaiseen. Menkkatoukka. Menkkatoukka. Siis ei punaiseen toukkaan, vaan punaiseen synteettiseen. Eli synteettiseen väriin. Vitun synteettinen väri, saatana. Väri voi olla synteettinen. Isäs oli synteettinen. No, se tekisi musta androidin, tai ainakin puoli androidin. Puoli androidi. Androidi vittu, olkoon mikä vaan. Ahven. Heti rupes tulemaan, kun vaihdon synteettiseen väriin. Mutta niin pientä, niin pientä. Niin, justi kun pääsin sanomasta, joku vetää alaspäin. Mikä sitä? No niin, hävitty peli. Joo, vois mennä tupaa paskalle. Mikä? Kuuhaa. 325 alamittainen, voi vittu. Mikä se kuhan alamitta? Onko se 400? Ei tiedä, kun ei oo tullut oikein niille rajoille sellaisia. 450. No voi vittu, 100 grammaa olisi ollut lisää, niin mä olisin saanut sen. Juha tuli aukosta, jumalauta. Kyllä, Juha on joskus reiässä tullut pihalle. Ei kai! Näin mä olettaisin. Ii. Vittu. Ahven 12 grammaa, kyllä tää on hävittävä. Niin vitu Jussi, lakkaa nyt panoroimasta. No en oo panoraamoja kyllä tehnyt pitkään aikaa. Niitäkin on kyllä tullut tehty. Niinpä. Timo rupes. Ei se lähti jo. Timolta kun se on. Ei ollu ainakaan niin paha tuo viikko. Mitä vittua tapahtuu? Vittu Adella vaan. Adella vittu viinaämpärit heiluu siellä. Viinaämpärit, se on roskis. Vittu kun tuul kova. No anteeksi, se on heti tossa pöydän alla. Miksi roikotat jalkoja lattialla? Ei se oo hyvä ollenkaan. En mä roikotakaan, mä istun niitä päällä. Jalkojen päällä. Niin. Mä luulen, että roskista. Mä roikotan roskiksi ja in.
No voi pippeli. Voi pimppeli, saatana, kun ei täältä... Onko muut syöty? Ei. Isäs oli syöty. Vittu. Seuraavaksi minä menen saatana pelkällä intuilla. Mä en edes katso syvyyskarttia. Kaira pohjaan sit. Ei sit. Intuitio estää pohjan kairaamisen, paitsi silloin kerran Santerin kanssa. Vittu, kun on pientä räkäkaloa. Mulla on isoin ahven 110. Mulla on suurin kala... Mulla on 119. Kala... Mulla on suurin kala ahven 252. No varmaan joku kiiski tulee nyt. Ei, helvetin pieni särki, 24 grammaa. Oodo, siis se ei syönyt koko syöttiä edes. Syötettiä. Mitä vitun syötettiä? Mä en kuulin, että sä sanoit syötettiä. No sinä kuulet omias. Totta kai. En mä voi toisten omia kuulla. Kun sä kuulet ääniä. Totta kai. Mulla on korvat. Niin, niillä mutta sillä pään sisäisiä ääniä. Ei, kyllä ne on pään ulkoisia ääniä. Sä oot vetänyt viskiä ja sikaria ja konjakkia ja sikaria. Mä niin en oo Jari! Oot sä Jari ja sitten sä vielä oot jotain muutakin siellä tänne päälle. Jotain liukasta. Liukasta. Mä oon sitä liukkaa, että näytän ja tungen perseeseen. Hyi. Niinpä. Niinpä! Mitä vittua te tappelette kissat? Niillä on tapana välillä. Hyvä, anna sille ovelle turpaa. Se varmaan oppii. Nuo välillä juoksee päin ovea, kun nuo riehuu keskenään. Nuo kissat jahtaavat toisiaan. Sitten klomps, yhtäkkiä kuuluu hirveä kolaus. Jompikumpi juoksee pää ove. Onneksi ei tarvitse pelätä, että ne sitä ainakaan viisastuisi, kun ne lyö päänsä ove. Viisaat kissat on pelottavia. Viimeinen synteettinen väri lähtee tuosta. Tosin eka otetaan paukku. Tällainen riehuu. No joo. Tuolla juoksi jopa helvetimoisella metelillä tuohon sohvalle nuolemaan persettänsä. Ei vittu hirveä kiire, pitää saada perse puhtaaksi. Tässä on hyvä. Noin. Nyt on hyvä. Niin. Kissat on semmosia. Halla tekee samaa. Isäs teki samaa. Se ei kuule varmaan oo ikinä yllättynyt nuolemaan perhettä. Vaikka miten paskaralli on vetänyt. Sitten. Hirveä paskaralli äkkiä nuulemaan joku perse. Ja vittu irtosi. Pomonsa persusta. Siellä tulikin idea. Jos menen juhannuksena Alajärvelle, niin mä voisin isän kanssa mennä, jos ei oo paska keli, niin kuin on luvattu, että ei oo, niin vois mennä aarteita etsiä. Eli metallin paljastimella mennä. Tulkaa Menkijärvelle kalaa. Sekin voisi olla. Mulla ei ole mitään suunnitelmia. Ei mullakaan.
No juurihan mä kyllä esittelin yhden suunnitelman, mutta se oli vaan idea. Vitun lakaavat pippelit. Pippeli lagaa niin, että se on niinku omasta mielestään käynyt jo sisällä ja tullut ulos, mutta toinen osapuoli ei ole huomannut mitään liikettä. Sairaan nopea. Nyt täällä on joku ja vittu aika loppuu. Siellä on se kilon kuha nyt. Joo, vittu olokoon, kyllä mä nyt punnitukseen haluan. Minä olen luovuttaja, en tiedä kerkiänkö edes. Sillä on väliä kerkiänkö mä, mutta... Kyllä. Se alkaa tuosta aika äkkiä. Ja sitten tupakkikusitauko. Jaha. Hyväksytty punnitukseen, great. Mä lähden samaan tien tupakille ja kuselle, koska mua ei kiinnosta teidän kalat, kun te olette niin vitun tommosia. BRP. Vitun Jussi. Sais tippua parvekkeelta, ellei se olisi se Vimalan tasalla. No niin, jäi, mä voitin, vois lopettaa tältä päivää. Ahvenia 57 kappaletta, oikeesti. Joo. No. Ahvensiika pasuri, ahvenkiiskisärki, mulla on ahvenkiiskisärki seipi. Mikä vittu on seipi? Milloin mä oon tuossa? No Timo, mikä sitten? Vai käykö säkin tauolla? Jaa, mikähän sitten olis? Tuolla on vähän kaloja. Oh, koivu saadaan matalle, kun mä vähän niinku toivoinkin tätä. Mä tiedänkin jo mihinkä mä meen ja voitan kaikki. Köhö.
Back to the business. Mikä on järvi? Sureenijärvi. Niin. Vittu, minkälainen järvi? Se on järvi, se on saaristo. No tämähän on se, mitä sä reenasit. Onko tää se? Oo. Joo. Mistä me... Onko, oliko täällä aloituspaikko? Eikö se ole se keskillä, keskimmäinen pikkusaari? Joo. Joo. Olen valmis, otan kyllä paukkua tässä ekaa. Se onkin melkein viimeisin paukku. Yhden paukun kaiken. Voi voi. Yhden paukun saa vielä ja sitten niin, niin on pikku liru. Kyllä. Hirveä nakkutus. Kannattiko mun nyt lyödä nyrkillä läppäriä? Ohtaa se näkee. Joo, pian ei enää kirjoiteta. Joo, onneksi mä nosin sun läppäimi. Mennä. Mennään niin kuin Ade hajottaa koneen. Kun se on niin kännissä tai jossain aineessa. En oo kännissä, enkä aineessa. En oo. En oo. Kukaan ei ottanut mitään. Vettä vaan juodaan kaikki. Timo ottaa taas häiriötä jostain. Äijää. Vittu, tää jäi seisomaan tuohon homoilemaan. Ei saa seistä. Naisen ei saa seistä. Tai no saa seistä. Naisen pitää olla polvillaan miehen edessä. Vittu, miehen pitää olla naama ylöspäin naisen alla. No sekin on ihan kivaa. Varmasti. Meni intuitiolla. Mun intuitio, mä oon varmaan käyttänyt mun intuitiota liikaa, niin sen takia se ei enää toimi niin hyvin.
Kala tulee. Ja irtosi. Haistakaa vittu. Kuka olikaan siellä? Reijän päässä. Tai pilkin päässä. Taas irtosi. Mitä vittua tää on? Mikä kalat irtoilee? Jaa. Vittu. Aire lankalaa. Tää on hävitty peli. Niin just. Joo. Voitte mennä saman tien käymään tupakilla, kyllä ette te voi saa mua kiinni. Tuo on kuitenkin niin iso kala, minkä mä sain äsken. Justiin kävi! Se etu olisi, jos niin oltais in real life pilkkimässä, niin se voisi polttaa samalla tupakki. Sitten tuli iso kiinni, prrkkeli tupakkiavanto. No, jos tulee joku iso, niin ei se haittaa, jos yksi tupakki sinne tippuu. Viljakissa. Ei, mä oon väärässä paikkaa. Syötiinkö multa syötti? Ei, ei oo syöty yhtään. Voi vittu, menkää nyt kuselle. Mä en jaksa roikkua puhelimessa. Nyt tarvitaan se, kun kuitenkin irtoaa taas tossa pinnan lähellä. No ei sentää. Siika 326. No niin. Eikä se nyt yhtään synteettistä matoa. No niin. Otappa Are paukku viskiä, konjakkia, sikaria, niin... Ei vittu oo mitään viskiä, konjakkia. Mikä tää viskijuttu nyt on? No, eikö viski ollut viski? Tässähän on viski. Timo on vetänyt oikein pienen räkäkalan sieltä. Joo. Mistä se johtuu, että se minkä värinen lure, niin sen väristä kalaa tulee? Ei aina. Ei aina, mutta se on niinku jotakin tuntuu siltä. Nytkin on pystyholo ja tulee siikaa. Tai no, yksi siika tullut. Joku kävi näykkäämässä. Katsopa muuten syöti. On sillä syöti. Jos ne on pedokaloja, niin ehkä sitten. Pedokaloja. Tartu sinne. Jeesuksen perseen. Saatanamoinen nyppiminen oli, mutta mikä ei ota kiinni. Joten tarkastanpa syöti. On vielä. Dooris, mene paskalle, kuselle. Joku tippu. Kuka tippu? En tii. Ade. Ilmeisesti. Tervetuloa takaisin. Mä just sanoin, että mun isäntä katkesi. Isäntä katkesi. Niin. Joo. Ja vittu, jos se joka tuolla nyki oli joku iso ja nyt se lähti pois.
Ahven 398. Oho. No nyt tulee joku painava varmaan. Mikähän sitä? Olisiko joku ahven? Ei! Kuhaa 462. Ei ollut alimittainen. Se on ei, koska se oli 450 se alamitta muistaakseni. Niin. Taas tulee joku. Taas vetää vasta. Kyllä nyt, nyt Jussi saa jöötiä. Oi perhä. Hyvältä tuntuu. Siika 317. Otapa paukun siis. Ihan juhliakseni tätä harvinaista tilaisuutta, kun saan jotain vähän isompaa. Tosi liukuvoitet loppuu pian. Isäs loppuu. Nyt tulee joku melkein ohjus. Siika 322. Meneekö ne ohjus, jos tuommoinen tulee nopeaa ylös? Se tuli nopeaa ylös. Ajattelin, että se on joku pieni ahven tai joku. Tai joku särki. Taas tulee joku jarruttava yksilö. Ah, vetää alaspäin. Haista vittu, jos irtoat. Irtos. Totta kai. Onko se nyt syöttiä? Taas joku vitun näpyttelijä siellä. Noni, tarttuuhan se. Salakka! Tääkin tulee... No en tiedä, mikähän tää on. Siika. 341. Siijat tulee nopeaa ylös. En tiedä minkä takia. Vittu kun tää pätkii tää kone niin saatanasti. Et saa ruokaa, haista vittu. No sehän varmaan tykkää silakan hajusta. Hyvä, kynsi siihen niin. Hyvä. Hyvä. Teepä se. Kynsi mun sitä. Oh, tuntuu hyvältä. Au, sattuu. Niinpä! Adel on kyllä joku laskuhumala päällä ihan selkeästi. Se ei kuinka enää... niin? No et puhu enää mitään. No kun tekstaa. Kuha 536. Oho. Kysyin kaverilta, onko sillä vittu kuukautiset, kun se on minuutin välein eri mieltä ja hyvällä ja pahalla päällä.
Mun on varmasti jo syö. Ei ollut. Kala oli vaan ovella. Kala oli vaan ovella. Minkä se veti siellä? Santtu veti jonkun saatana jöödin. Kuha ja pari ahventa. Niin mullekin tulee joku. Siika 210. Ja vei syötin. Kyllä mä täältä vielä tuun. That's what she said. Siika 279. Sorva. Jurva. Jörgen. Smy. Tää on super satamaan lujempaa tuolla pihalla. Mikäs tää nyt? Kissa ei kiinnosta. Joku vähän jarruttelu, voin taitaa siika. Totta kai se on siika. 363. Siijat ei syö syöttiä näköjään jostain syystä. En tiedä mistä se johtuu. Onko vaan hyvää tuuria. Missä vitussa sä Jussi oot, kun sä saat siikaa? Mä oon täällä, missä mä oon. Taas! Okay. Oi oi, jarruttaa. Mikä siellä on? No siikahan siellä. 367. Ja vitu, tässä on ihan vieressä. 367 siikaa, se nyt söi syötin sitten. Viime ja vihdoin. Koko saatana synteettisen hotkas kerralla. Edellisesti vaan sylkenyt varmaan pois. Syljetkö vai nieletkö, saatana? Riippuu mausta. Sehän riippuu aivan kastikkeesta. Timo, no niin, Timoa skannataan taas, kun... Meinasin sanoa, että NASA vittuun Timosta, mutta en sitten sanonutkaan. Hyppää nyt siihen pöydälle. Kyllä. Siika 303. Tunge perses vielä lähemmäs mun naamaa. Oi kyllä. Vittu, kun nää kissat haisee. Pitääkö mun pestä ne? Kyllä ne itse asiassa saa pestä, mutta jos niillä roikkuu paska perseestä pitkällä, niin ehkä silloin kande auttaa niitä. Ei roiku, ne vaan haisee. Ihme kissoja, kun ne haisee. Ei nää ainakaan haise, nää mun kissat. Joskus hyvin harvoin haisee. Nää kissat flatuloi. No vitun flatulaati kissat. Niin justiin. Flatus impregnatus. Ja mitä tuo nyt tarkoittaa suomeksi? Että pierulla raskaaksi. Okei. Okay. Keksin sen päästäni. Hyvältä kuulosti. Tuleeko mullekin eka siika nyt? Ei, se irtosi. Pitäisikö tämän matsin jälkeen hakea vielä ekstra kaalia? Miksi? Ihan vaan, että saa pelata kauemman aikaa. No se viimeksikään eilenkään tullut takaisin. En tullutkaan, mutta jos mä nyt tulisin.
Kaipa se sopii. Kyllä pojat on niin hiljaa, että mitä vittua tapahtuu. Ei oikein mitään. Nämä pojat on kyllä yhtään hiljaa. Vittu ne jupii toisiansa. Jupii. Vittu homovia kissoja. Tunti mennyt ja mä oon juonut jo kaikki aikaa sitten, eli 4 minuuttia sitten. Neljä minuuttia, niin kauan aikaa sitten. Ajan käsitys vääristyy, kun on humalassa. Isäs käsitys vääristyy, kun oli humalassa. Kyllä me kerran isän kanssa kuristeltiin toisiamme. En muista syytä, mutta... Kuulostaa eroottiselta. No ei se eroottista ollut. Ois voinut olla. No hyi, en mennyt isäni kanssa eroottinen haluaisi olla. No miksei. Insesti ei ole laitonta, jos kukaan ei tiedä. Hyi. Puhuuko ne omasta kokemuksesta vai metsämiesten kokemuksesta? Metsämiestä, mistä visussa sekin tuli mennään metsämiestä? Voisin kanssa miettimään, että mikä vitun metsämies. Hiilinikö tää reikä taas? Haistakaa vittureijät. Itse asiassa vois kyllä haistaa vittureijä. Pitkästä aikaa. Tosi ei oo mahdollisuutta. Ehkä vielä jos... Niinpä! Vastasin jo etukäteen. Vastata etukäteen. Mm. Piispyry, rauhoituu. Älä nussi mun kenkää. Eikö niitä ole leikattu? No tuo toinen on, mutta tämä toista ei. Ja pyrkö sitten on leikkaamatta, se nussi sun kenkää? Joo. Kai se olisi jotenkin silakalle. Tai jollekin kissalle. En tiedä. Miau, miau. Uli, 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 Kyllä mä tiedän, että Santtu kyllä menee mun ohitte pian. Noniin, jäätikö tuli tulokset, niin joo. Se oli hyvä intuitio. Mm. Kyllä. Mun haapakin sanoi, kyllä, perus. 3-4-4 siika tuli justiin kun tuon väliaikatuloksen jälkeen. Mä en oo saanut mitään noin isoa edes. That's what she said. Timo, sä oot kyllä ihan ruosteessa That's what she saidin kanssa. Toinen salakka! Mitä niillon painoa sit? Pientä paskaa ne on. Eikö ne jotain 20 grammaa korkeinta? Joo. Vähän yli. Ylittekin oikein. Kun mä oon oikeassa elämässä saanut salakkaa kans. Joesta. Tupati. Mulla on niinku 5 eri kalaa. Mulla on 2. Siika 311. Jahaa. Persmulkku söi syöti. Persmulkku. Pitääköhän sitä koittaa laittaa mulkku perseeseen? Oma mulkku korjaan. Omaan perseeseen. Oma mulkku omaan perseeseen, niin.
Läskimulkku. Mulski. Just. Mulski perseeseen, johan tuntuu hyvältä. En tiedä, taituuko. En tiedä, ei se varmaan taivu. Kokeile. Samoin kuin se kainalon nysväys. Kainalon nysväys onnistuu helposti, mutta ei mikään oman kolon kolottaminen, ei. Oman kolon kolottaminen. Kyllä menee tappeluksi, saatana, Santerin kanssa. Noh, pojat, äläkääs tapelko. Tuun Food Foxille huomenna ja sitten niin Santeri Fox. Saatana lyö lankulla Santeria päähän. Vittu, kun vedit liikaa kalaa. Sitten Santeri tulee räkäseen meidän rasioihin. No niin. Joo. Mä tuun lyömään naulapyssyt läpi teidän rasioista saatana. Ei, mitä taas on muuta, mutta ei rasioita. Jumalauta tuolla, nyt tähän tuli päälle sade, vitunmoinen sade. Joo, niin täälläkin. Missä se ukon kukko? Ukon kukko. Mikä se on se? Missä se ukon kukko on? Niinpä! Mikä se on se, kun salamoi? Ukon ilma. Joo, niin, missä se viipyy? Viikonloppulle sitä luvattiin. No siis luvattiin, tälläkin päivälle luvattiin vielä tänä aamuna. Ajaa. Joo. Ukon kukka. Ukon kukka. Oi maamme ja niin poispäin. Jännä. Nuo nypyttää tuolla. Niputtaa nypyttää, mutta niin ei oo mennyt syöttiä. Vitu Santeri. Voi voi saatte. Vahventa tullu. Kyllä sua nyt tuliskin jotain. Nääkin niin vaihtelee koos, että nytkin tuli 50 grammanen, mutta sitten tain 200 grammasia tulee välillä. No koola on väliä. Voi kuin pikkunen sorva! 60 grammanen sorva. No niin. Kyllä se siitä lähtee. Älähtee. Vittu, kun toi ruikkusiimaa pitää roikottaa tuolla vitun reijäs, niin... Ruikkusiimaa. Niin, ja kukaan ei ota kiinni siihen. Epäreilua. Ja siihen siimahan kukaan ota kiinni. No sais ottaa välillä. Ei. Musta tuntuu, että Ade on tullut äitiinsä kyllä. Miten niin? No kun se ollaan kyrpää koko ajan. Jumaliste, kun mä... En ole kyllä yhtään niin kuin oma äiteeni. Mä en ole nymfomaani. Opa. Mulla on vaan suuret puheet, ei mitään kummempaa. Oho, vahingossa tulee joku. Siika. 169 grammaa. Säyne 361. Vittu 2 kiloa ylittäkin. Santtua jäljessä. Vitun silakka Santtu. Ei tässä ole mitään järkeä. Niin, SS. SS. Vittu, kun ei tuu kalaa. Niinpä! Se ilme. Mene nyt kissa vittuun. Sano niille, että menee helvettiin. Se toimii paremmin. Pyry, mene helvettiin.
Me sinä helvettihin siitä. Se jäi kuuntelemaan, mistä tuo ääni tuloo. No se on kun tap tap tap, niin ei onnistu. Mikä vittu rymistelee siellä? Isäs. No, tuli tänne nää ilman housuja. Muistaakseni, kun mä olin oikein nuori poika, niin mä muistan, että isällä oli aika iso pippeli. Oho. Aika iso. Sellaisen muistat sitten. Muistan, kun iskellä oli normaali ja karvasempi perse, mutta siinä kaikki. Mulla on helvetin karvainen perse. Kampa mukaan. Kampa simpukka perse. Vittu kun on pientä kalaa. Mun piti voittaa tää peli, mutta ei ois kannattanut avata suuta taas. Häpy huulet suukon saavat, häpy huulet huomataan. Mitä vittu on just? No se biisi saatana, että hymy huulet huomataan, niin häpy huulet huomataan. Niin. Jussi, tämähän on ihan hävytöntä. Mun häpy kyllä kaipaisi actionia. Hävyllistä. Kyllä. Oho! Vahingossa voi vittua, kello on noin. Ei se vetä alaspäin. Ylöspäin. Mikä tulee? Kuha! 677. Oh yeah. Ja nyt mä juoksen saatana punnitus. Missä se punnituspaikka on? Vasemmalla. Keskellä. Vasemmalla keskellä. No, mutta kun Jussi okay. Väärä saari. Okei. Okay. Onneksi sanoi, että on väärä saari. Sieltä se tuloo. No haistakaa te vittu. Kyllä se kerkiää, hei. Joo, mutta on hyviksytty punnituksen. Mäkin tuun tänne, kun mä haluan olla yksi. No et saa ruokaa. En tiedä, kai se on pakko hakea vielä ollut tölkki. Vai että ahven, kiiski, kuha ja säyne on Kari Kandilla. Saatte aloittaa ilman mua, koska mä käväsen tuolla vitun sateessa hakemassa juomaa. Oi ihanaa. Tehkää mitä tykkäätte. Joo. PRP. Me puhutaan se aika paskaa Jussista. Joo. Ei tässä muutakaan on, niin puhutaan paskaa Jussista. Mitä vitun paskoja salakoita? Ikänä enää tuonne. Mikäs no, mikä on seuraava? Ai vittu, mun modemista loppuu akku, mä lykkään sen latauksen. Mene vittuun siitä, et sä viinään muualla osaa loppu tietää. Vähän viisaa, toi yksi on tuolla PRP.
joo, sahapana. Tämä on seuraava kappale. Mappi. Joo. Hassun näköinen. Ollaanko me mukaan oltu tuommoisessa? Vissihi. No mä en ainakaan oo. En mä, mäkään en muista. Ihan oudon näköinen. Jos ollahan, niin en oo kyllä ollut oikein läsnä. Kauanko se yhdellä vielä mennä? No jaa. Ei mennä kyllä odota sitä. Sä sanot, voidaan aloittaa kyllä. No, sitten mennä. Oi vitun, satko tuota tyhmiä. Joo, siellä on ihan kiva vesisade pihalla. No ai joo. Vittu, kun tää olikin pieni paikka. Tämä on kans tämmönen, mistä mä ja Jussi ollaan pelattu. Jussi veti kalaa jostain tästä. Mä vedän sitten kans. En mä oo kyllä ollut tässä varmaan ikinä. Kaira siis pohjaa. No en vittu kairan. Ei olisi kyllä vettä kovin paljon. Eka kala tulee. No, siihenkö jäi? Joo, paska peli. Ei nyt kyllä tuu mitään. Kiiskellä aloitetaan. Mä aloitin lahnalla. Ei ollut kovin iso, tiedetään. Aika pieni lahna oli. No, ei näköjään. 109 grammaa. Kyllä se Jussi tosta vaan muutama kuukausi sitten veti niin vitusti. No, missä on kalat?
kalat on piilos. Kalat on... Vau, lahna 63. Wow. Kuka se sanoo mun lahnaa pieneksi? Tää ei oikein hyvää nyt lupaa. Wii. Wow. Oikeesti, Timo, haista vittu! Albania, saatana. Hiljaa. Mikä sä ulis? Niin, kurnaa miau. Niin, katso, siellä menee kala, niin. Yksi vitun lahna siihen jäi. Ahven 244. Justi joo. Yksi helvetin lahna, ei mitään muuta. Miten on mahdollista? Tuo näyttääkin ihan kalalta tuo yksi lampi. Tai no ei nyt, kun katso tarkemmin. Niin vitu fiksu juttu taas. Pitää tulla vähän lähemmäksi tiiviskin jotain. Pitää kyllä itsekin pian tulla. No joo, nyt tuli eka kiiski, niin voisi tällä reiha loppua. Kalastus saatana tähän. Joo, ja täällähän niin kalaa tuloakin. Sitten oikein niin valikoiden etti, että mihin ne sää on, ne tuloo justiin sinne. Joo. Jussi sanoi, että on se juustoranskalaiset samalla Skanburgerilta. Saa nähdä, mitä paskaa se on. Katon FP nopeasti.
No, onpas hiljaista, ainakin mulla. Oh. Heti kun Timo avasi sun niin hirveä räti. Hei kissa, voisitko haistaa vittu? No joo, I take it. No, mikä tuli? Joku tosi pieni varma. Joo. Niin. Joo, oh, istu siinä niinku aikuinen mies, saatana. No niin, vittu. Joo. Mikä vittu nuoli se on kilo 200. Onko täällä kirjolohi vai mikä se on? Säyne. Säyne? Millä sä vedät semmoista kalaa? Niinku millä pilkillä siis? Pysty, kupari. Pitää vissiin vaihtaa pilkkiä. Tällä nimittäin tulee hyvin huonosti kalea. No joo, tässä pitäisi jotain vähän isompaa nyt ruveta etsimään sitten, saatana. Ei joo. Oikein enää 50 grammaset ahvenet tunnu enää missään. No ei 30-setkään. Haloo? Hei! Hei! Minä aion poistua... 18 minuuttia jäljellä. Joo, huomaan, mutta mä aion poistua pelistä, koska mun pitää syödä ja sitten se, mistä ei puhuta, niin tulee käymään. Jaha. Jaha.